Taisin yhden biisin laittaa vielä. Joo. Nyt sitä ennen alan kuitenkin hieman paljastelemaan. Kaikki... se on mua aina ihmetyttänyt, kun... Sori, kun mä aina puhun tästä bändistä Räjäyttäjät. Mutta jotkut aina luulee, että se on joku niinku punk-bändi. Mutta... Kaikkihan tietää, että... Minä olen proge-hippi. En nyt kuitenkaan soita Wigwamia, enkä pressaa, enkä edes Hamlettia. Mulla olisi kyllä tää yksi Hamletin biisi. Pitäisikö mun kokeilla? No soita. Mä kokeilen. Tää on kyllä tosi vaikea. Täällä ollaan vielä aamullakin. Tää oli semmonen, mikä mulla oli joskus kasetilla ja... Mä en ole löytänyt sitä kasettia enää. Mulla on ehkä muutama kasetti liikaa. Niin. Että joku on laittanut internettiin tän. Tää on tosi hieno biisi. Mä en muista mikä tän nimi on, mutta... semmonen kuin Hamlet ja Linnan herra LP. Niin mä vaan näin oot sanoo. Niin, mä en vaan tiedä mikä tää ensimmäinen rivi on tässä. Mä en muista sitä, mutta ei se mitään. Hamlet Lappeenrannasta. Muistaakseni tää on siltä ajalta, kun kukaan ei enää edes tehnyt progea. Lappeenrannassa osattiin vielä. It's so good. Me rammoille avattiin joka päivä ovia. Ja sokeitamme autettiin näkemään joka päivä paremmin. Ei me ystäviä saatu, koska lukivat lehtiä. Sairaat asiat kiinnostaa täällä päin ryhmiä. Koirani puri mua jalasta tänään, kissa mun silmät raapi. Kaverit kesällä sirkusta dikkaa, ne on aivan sekaisin. En kestä enää kauaa, mä taidan vaihtaa planeettaa. Omat pian itsekin, se taitaa melkein kannattaa. Se jo tietää kuolemaa. Kuka mustan narkomaanin tappoi? Hän siitä sieluun rauhan sai. Tietää kaikki paljon muuta. Mistä kotoisin on LSD? Jossain lienee virtaa, elon jälleen pitää
meina pienet paukut paikallaan. Eiks me voitais vähän rokata taas? Niin kuin ennen. Mistä sulle hinta maksetaan? Mä tiedän. Että pärjät sille huomiseen. Yeah. End of the project.